Nyt on hätä. Jätkät, appiukujaa hurjana meikäläisille, enkä yhtään tiedä mistä syystä. Ja nyt akkakin jo tahtoo ero. Pojat, teitä täytyy tehdä jotain ero estämiseksi. Muuten teiltä menee nämä prosentit. No sen taas hoitaa meitä psykiatri. Jopa niin, että appiukku rupeaa suorastaan rakastamaan sinua. Rakastamaan? Sepä hyvä. Oot sä niin härski jätkä, jumalat. Oot sä härski. Mistä oot leipää ja voita saanut? Löysin. Mitkä leivät? No leivät! Sä oot tunkenut ne taskuihin! Kätet ylös! Usko nyt, ei oo mitään leipiä. No ei oo! Nyt se on tapahtunut! Rikos! Hirveä rikos! Kaikki leipät on viety! Äkkiä portit kiinni! Kukaan ei poistu ennen kuin leivät löytyy! Portit kiinni!